Hän, jolla oli jo kaikkea. Hän, joka omisti kaiken, mitä tässä universumissa voidaan omistaa. Hänellä oli jo kaikki. Hän hallitsi siellä taivaassa ja kaikki mitä on olemassa, niin oli jo hänen käsissään. Niin hän silti tuli maailmaan. Hän, jota kaikkien olisi pitänyt palvella, hän tuli maailmaan ja sanoi näin, että ei ihmisen poika tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monien edestä. Hän, joka oli Jumala, tuli etsimään ihmistä. Jos ajatellaan Jeesuksen palvelutyötä, niin hän kiersi ympäri, hän auttoi ihmisiä, hän paransi, hän ruokki ihmisiä, hän teki hyvää ihmisille. Ja loppuviimein hän antoi henkensä ihmisten puolesta. Jumala antoi henkensä ihmisen puolesta. Ja hän myös sanoi, että samalla tavalla meidän hänen seuraajiensa tulisi palvella Jumalaa ja toinen toistamme. Ja päivää ennen kuin Jeesus kuoli, muistatte, että he olivat viimeisellä aterialla siellä jossakin kokoontuneet syömään. Ja kesken sitten tämän ruokailun, niin Jeesus otti vesiastian ja meni sitten sinne opetuslasten luokse ja alkoi pesemään opetuslasten jalkoja. Ja sanoi, että samalla tavalla kuin minä pesen teidän jalkanne, niin teidän tulee pestä toistenne jalkat. Okei, se ei ehkä kuulu tämän ajan tähän kulttuuriin niin samalla lailla kuin siihen aikaan. Et välttämättä ole pessyt kenenkään jalkoja, eikä se tarkoita sitä, että pitäisi pestä, mutta se oli jotain semmoista, mikä ei kuulunut isännälle. Se oli jotakin, mikä ei kuulunut mestarille, ja se ei varsinkaan kuulunut Jumalan pojalle. Vaan jalkojen pesu oli jotain semmoista, mikä kuului palvelijalle. Ja hän, Jumalan poika, tuli palvelemaan. Ajatelkaa, mitä tämä kertoo meidän Jumalasta. Että meidän Jumala on semmoinen, että hän etsii meidän parasta. Hän etsii sitä, että miten hän voisi palvella. Tämäkin on Jumalan palvelus, niin tässä ei ole kysymys siitä, että me ainoastaan palvellaan Jumalaa, vaan hän on tullut palvelemaan meitä tässä hetkessä. Ja ajatelkaa, opetuslapset oli kysynyt, että kuka meistä on suurin? Kuka meistä, kerro mulle, että kuka meistä on suurin? Että kuka meistä on niin suuri, että sen ei tarvitse tehdä näitä jalkojenpesuhommia? Kuka saa olla Jeesus se, joka saa istua siinä tuolissa ja toiset pesee sen jalat? Ajatelkaa, niin Jeesus sanoikin, että ei vaan se, joka haluaa olla suurin, niin se olkoon kaikkien palvelija. Eli Jeesus osoitti meille, että palveleminen on olennainen osa sinun ja minun ja kristityn elämää. Voinko sanoa siihen, että näin se on? Okei, lähdetäänpä aiheeseen vähän syvemmälle. Ootko sä ikinä lainannut keltään mitään? Tänä päivänä monesti me lainataan jotain. Joku voi lainata vaikka ottaa autolainan. Haluaa hyvän auton ja tarvii siihen vähän rahallista tukea tai jonkun muun lainan. Tai sitten voi olla, että sä haluat kaverilta vaikka CD-levyn lainaa. Että kaverilla on 80-luvun parhaat gospel-hitit ja sä haluat sen soimaan sun autoon. Ja sä voit ottaa sen lainaan kaverilta. Ja jos sä otat kaverilta jotain lainaa, niin miten sä kohtelet sitä, mitä sä oot saanut lainaa? Sä et ota sitä CD-tä sen jälkeen, kun sä oot tyrkännyt sen sinne auton soittimeen, niin sä et heitä sitä jonnekin sinne peräkonttiin ja naapurin koira syö sitä vähän sitten parkkipaikalla ja sit sä palautat se ihan surkeassa kunnossa takaisin. Ei me toimita näin, vaan silloin kun meillä on jotain lainassa, me pidetään siitä yhtä hyvää huolta kuin omasta ja jos mahdollista, niin vähän paremmin. Se on vähän kiilotettu, kun me palautetaan se takaisin. Ja mä ajattelen, että kaikki meidän elämässä on lainaa. Mä ainakin olen tullut tähän maailmaan ilman yhtään mitään. Mä en tiedä, ootko sä tullut, mutta mä oon tullut ilman yhtään mitään. Mulla ei ollut siis ei mitään mukana, kun mä tulin tähän maailmaan. Ja mä oon varma, että kun mä lähden täältä, niin mulla ei ole sittenkään yhtään mitään mukana. Okei, yksi juttu voi olla mukana. Mä voin viedä sieluja taivaaseen mukana. Se on ainut, mitä mä voin viedä maan päältä mukana, niin. Mutta periaatteessa kaikki, mitä sulla ja mulla, niin se on lainaa. Ja
sulla on terveyslainassa, sulla on rahaa lainassa, sulla on perhelainassa, sulla on harrastukset lainassa, sulla on erikoistaidot lainassa, mitä sä osaat, sulla on ammattilainassa. Ja loppujen lopuksi sulla on koko elämä lainassa. Sä et ole voinut päättää siitä, että sä synnyt, vaan se on annettu sulle. Ja aikanaan sä joudut myös palauttamaan sen takaisin. Ja ne on annettu sulle sitä varten, että sä pitäisit niistä hyvää huolta niin kauan kuin ne kuuluu sinun siihen piiriin, mistä sä pystyt päättämään. Ja sitä varten, että sä asioisit niillä näillä sun ikään kuin talenteilla Jumalan kunniaksi sun elämässä. Saarnaajan kirja sanookin, että luvussa 12.7. Tomu palaajaa maahan niin kuin on ollutkin, ja henki palaajaa Jumalan tykö, joka sen on antanutkin. Kaikki on siis lainaa, ja lainan antaja on hyvä Jumala. Ja sen lisäksi, että Jumala haluaa lainan takaisin, niin tiedättekö mitä muuta Jumala haluaa? Jumala haluaa korkoja takaisin. Se kuulostaa vähän pahalle, mutta se ei tarkoita sitä, että Jumala olisi jollakin tavalla kitsas. Vaan Jumala vaan on niin hyvä Jumala, että hän haluaa vaan hyvyyttä kaikille ihmisille. Ja hän haluaa, että sen lainan, minkä hän on antanut sinun elämään, niin sinä pistät sen tuottamaan sun elämässä niin, että se levittää Jumalan hyvyyttä ympärilleen. Eli ne korot onkin sitä, että sä pistät ne talentit ja sen, mitä sulla on, käyttöön. Okei, katsotaan Raamatusta yksi kertomus, joka puhuu juuri tästä asiasta. Pystytkö Mikko vähän nostaa, niin mua ei tarvii alaspäin kurkkia. Tämä on vertaus Luukkaan evankeliumista. Ja äkkiseltään luettuna tämä vertaus on semmoinen, että se saattaa hämmentää jopa semmoisiakin ihmisiä, ketkä on lukenut paljon Raamattua. Mua ainakin tämä vertaus on joskus hämmentänyt, tämä, miten tässä suhtaudutaan vaikka ihmiseen. Mutta kuitenkin tämän vertauksen lopputulos on looginen Raamatun sanoman kannalta. Ja kyseessä on siis vertaus palvelijoille uskotuista kultarahoista. Hyvin samanlainen vertaus löytyy myös Matteuksen evankeliumin 25. luvusta, mutta siellä puhutaan kultarahojen sijaan talenteista. Eli vähän eri rahamääreistä ja itse asiassa aika paljonkin eri kokoisesta rahasummasta puhutaan, mutta monilta osin hyvin samantyylinen vertaus. Todennäköisesti Jeesus on puhunut nämä molemmat vertaukset vähän eri tilanteessa ja niillä voi olla vähän eri kuulijakunta ja hän on painottanut sitten eri asioita. Mutta tänään me keskitytään Luukkaan evankeliumin kertomukseen palvelijoiden kultarahoista. Luukas 19.11, saahanko näkymään tuonne screenille myös. Ylhäinen mies lähti matkalle kaukaiseen maahan saadakseen siellä nimityksen kuninkaaksi ja palatakseen sitten takaisin. Hän kutsui luokseen 10 palvelijansa ja antoi heille kullekin kultarahan ja sanoi, käyttäkää näitä parhaanne mukaan, kunnes minä palaan. Hänen maanmiehensä kuitenkin vihasivat häntä ja lähettivät hänen peränsä lähetystön sanomaan, me emme tahdo sitä miestä kuninkaaksemme. Mies palasi maahansa kuninkaana. Tultuaan hän kutsutti palvelijat luokseen, kuullakseen, kuinka tuottavasti kukin oli saamansa rahaa käyttänyt. Ensimmäinen tuli hänen eteensä ja sanoi, Herra, antamasi kultaraha on tuottanut 10 lisää. Kuningas sanoi hänelle, mainiota, olet hyvä palvelija, koska aivan vähässäkin olet ollut uskollinen ja saat hallita 10 kaupunkia. Toinen tuli ja sanoi, Herra, antamasi kultaraha on tuottanut 5 kultarahaa. Hänelle kuningas sanoi, sinut minä panen hallitsemaan 5 kaupunkia. Mutta kun seuraava palvelija tuli, tämä sanoi, Herra, tässä on antamasi kultaraha. Olen säilyttänyt sitä liinaan käärittynä. Minä pelkäsin sinua, koska olet armoton mies. Sinä otat, mitä et ole talteen pannut, ja leikkaat, mitä et ole kylvänyt. Kuningas sanoi hänelle, omien sanojesi mukaan minä sinut tuomitsen, sinä kelvoton palvelija. Sinä siis tiesit, että minä olen armoton mies, että otan, mitä en ole talteen pannut, ja leikkaan, mitä en ole kylvänyt. Miksi et sitten vienyt minun rahani pankkiin, niin että olisin palattuani voinut nostaa sen korkoineen? Kuningas sanoi vieressään seisoville miehille, ottakaa häneltä rahaa pois ja antakaa se sille, jolla on 10 kultarahaa.
He sanoivat, Herra, hänellä on jo 10 kultarahaa. Mutta hän jatkoi, jokaisella jolla on annetaan, mutta jolla ei ole, siltä otetaan pois sekin, mitä hänellä on. Mutta nuo viholliseni, jotka eivät tahtoneet minua kuninkaakseen, tuokaa heidät tänne ja teloittakaa minun edessäni. Okei. Kuningas lähti kruunattavaksi toiseen maahan ja jätti palvelijoilleen koko omaisuuden hoidettavaksi. Minkä takia kuningas lähti toiseen maahan? No, se oli aika yleinen käytäntö Jeesuksen aikaan, koska tämä alue, missä Jeesus asui, Palestiina, Israel, se kuului Rooman valtakuntaan. Rooman valtakuntaa hallitsi keisari, joka piti majapaikkaansa Roomassa. Ja eri alueilla hallitsi pienempiä kuninkaita, omia semmoisia valta-alueitaan. Tämmöinen oli muun muassa Herodes Suuri ja hänen poikansa Herodeksen jälkeen. Ja siihen aikaan oli tavallista se, että jos tämmöiseksi aluekuninkaaksi kruunattiin, niin hänen piti matkustaa sinne Roomaan kruunattavaksi. Ja aikanaan hän palasi takaisin omalle maalle ja sai aloittaa sen kuninkaana olemisen siellä omassa maassaan. Eli tämä oli aikalaisille, tämä oli ymmärrettävää, että minkä takia se kuningas lähti sinne toiseen maahan. Ja tämä vertauksen mies, se ei ollut kansan suosiossa. Mutta hänellä oli uskollisia palvelijoita, joille hän uskalsi jättää hänen omaisuutensa. Se tehtävä ei ollut helppo, koska palvelijat joutui elämään kansan keskellä, joka avoimesti vihasi hänen isäntäänsä. Tästä johtuen se, että he vaalivat niitä isännän etuja sen kansan keskellä, niin se varmasti tuotti aika paljon harmia ja vaivaa. Se ei ollut semmoinen cool juttu, että mä oon kuninkaan palvelija. Vaan se oli semmoinen, että mä oon sen miehen palvelija, jota te vihaatte, ja jonka perään te lähetitte sanomaan sen porukan, että te ette halua sitä kuninkaaksi. Mä oon niitä miehiä. Ja se ei ollut helppo homma. Mutta jonkin ajan kuluttua isäntä, eli kuningas, palasi takaisin matkaltaan, ja tällä kertaa kuninkaana. Hämmästyksenä kaikille niille vastustajille, ketkä ajattelivat, että ei hänestä tule koskaan meidän kuningasta. Kansa on puhunut, me ei haluta sitä miestä. Hämmästykseksi heille ja myös hämmästykseksi omille palvelijoilleenkin, ainakin osalle heistä. Ja kaikki se, mitä oli tapahtunut piilossa, kaikki se, mitä oli tapahtunut silloin, kun kuningas oli poissa, mitä ajateltiin, että sitä ei välttämättä koskaan tultaisi perään huutelemaan, koskaan ei tehtäisi tiliä välttämättä niistä jutuista, niin tulikin nyt päivän valoon. Kaikki oli kuin avointa kirjaa kuninkaan edessä. Ensimmäinen palvelija saapui kuninkaan eteen ja selvisi, että tuotto oli ollut 10-kertainen. Kuningas sanoi, että mainiota, tämä on hyvää taloudenhoitoa. Sä otit sen, mitä sä sait multa ja sä pistit sen menemään. Se lisääntyi, se tuotti paljon hyvää. Toinen palvelija tuli eteen ja hänelläkin tuotti 5-kertainen. Hyvä, sä saat hallita 5 kaupunkia. Ja kolmas palvelija tuli arkaillen isännän eteen ja selvisi, että hän oli kätkenyt rahansa ja se ei ollut tuottanut yhtään mitään. Tässä vaiheessa on hyvä huomata, että kukaan näistä palvelijoista ei vaatinut sitä rahaa itselleen, vaan he ymmärsi sen, että he olivat pelanneet isännän pelimerkeillä ja ne kuului isännälle. Ne oli tarkoitus palauttaa hänelle takaisin, kun hän tuli matkalla. Ne ei ollut heidän ikään kuin omia rahojaan. Okei, tämä palkitseminen, että nämä kaksi palkittiin, niin tähän liittyy yksi tärkeä opetus meille. Haaveiletko sä elämässä 10 talentista esimerkiksi? Haaveiletko sä, että sä joku päivä sulla voisi olla vaikka 10 Jumalan sulle uskomaa erilaista asiaa, millä sä saat palvella? Siihen ei ole yksi tie päästä, ja se on palveleminen. Siihen on vaan se tie, että sä aloitat siitä yhdestä. Sä hoidat sen kunnolla.
ja suostut palvelijaksi. Jos ajatellaan niin kuin vähän tämmöinen juoni tästä, niin jos ajatellaan niin kuin johtajana olemista, niin se tarkoittaa myös sitä, että on suostunut johdettavaksi jossain vaiheessa. Ja sen takia mä esim. Arvostan tosi paljon vaikka minun paimenia, koska mä tiedän, että heidän elämässä on joskus ollut se aika, että he on aloittanut sitä yhdestä talentista ja ollut uskollisia siinä, ja Jumala on voinut lisätä heille vastuuta sitten siitä. Okei, mutta mitä sanottiin viimeiselle palvelijalle? Viimeiselle palvelijalle sanottiin, että hän menettäisi sen ainoan rahansakin. Ja meidän ihmetys, meidän hämmennys, se kohdistuu tähän viimeiseen palvelijaan. Onko joku joskus hämmästellyt tätä kohtaa Raamatussa, että miksi isäntä on niin armoton tätä palvelijaraukkaa kohtaan? Minä olen ihmetellyt sitä. Ja muutama muu. Miksi ihmeessä? Ja mä ajattelen näin, miten mä kohta kerron. Koska hänen siis on helppo samaistua aina silloin, kun ajattelee, että mä en ole tarpeeksi palava kristitty. Mä en ole tarpeeksi näkyvä kristitty. Mä en tee niin paljon kuin vaikka pastori Mikko. Tai joku Markku. Tai joku muu. Että mä en ole niin palava. Että mä oon varmaankin tää palvelija, jolla on vain tämä yksi kolikko, ja senkin mä oon piilottanut jonnekin. Tämä on hyvin suomalainen ajatus. Minkä takia Herra rankaisee häntä? Eikö hän tehnyt tarpeeksi? Eikö Herra sääli tätä palvelijansa? Tässäkö tulee Herran raja vastaan? Tässäkö kohi hän ei enää sääli, kun hänen palvelija ei osaakaan tarpeeksi hyvin? Ei ollut kyse siitä. Ei ole kyse mistään semmoisesta. Koska vertauksen huono tulos ei johtunut siitä, että palvelija ei olisi osannut hoitaa omaa tehtävänsä hyvin. Isäntähän sanoi hänelle, että sä olisit voinut ottaa sen sun kolikon ja viedä osuuspankkiin. Se olisi tuottanut siellä ajan tullen korkoa ja homma olisi ollut kunnossa. Ei mitään. Sä olisit hoitanut sun pelimerkkisi hyvin. Mutta kysymys oli pelosta ja epäuskosta. Palvelija pelkäsi enemmän sitä vihamielistä kansaa siinä ympärillä. Niitä, jotka vastusti kuningasta. Hän sai ehkä elää helpompaa elämää kuin ne kaksi palvelijaa, jotka päivittäin kantoi sitä ristiään, että mä oon isännän palvelija. Hän ei jostain syystä halunnut leimautua siihen samaan joukkoon, jotka palveli isäntä. Ja ehkäpä hän ei edes uskonut, että isäntä koskaan palaa takaisin. Ja niin palvelija laittoi kolikon kätköön ihmisiltä piiloon. Hän saattoi sanoa, että en minä ole hänen palvelijansa, en tunne koko miestä. Tai ehkä hän ei sanonut, mutta ainakin hän näytti niin elämällään. Ja huomaa, että tämä isäntä sanoo viitaten tähän kolmanteen palvelijan, että se, jolla ei ole, siltä otetaan sekin pois. Eli palvelija oli niin kuin hänellä ei olisi ollutkaan sitä, mitä Jumala oli hänelle antanut. Eli hän ikään kuin hylkäsi sen, mitä hän oli saanut isännältä. Eli tarina puhuukin uskollisuudesta isäntää kohtaan. Ei ollut kysymys siitä, että hän olisi epäonnistunut, vaan siitä, että hän ei ollut uskollinen Herralleen. En tiedä, voitaisiko jopa ajatella näin, että hän luopui uskostaan. Sen takia hän sai tämän kohtalon. Ei sen takia, että hän hoiti huonosti tehtävänsä, vaan hän hylkäsi sen, mitä hän oli saanut. Okei, oliko tämä teistä looginen ajatus? Kyllä. Okei. Palataanpa siihen, että sinä olet myös elämässäsi palvelija, jonka isäntä on jättänyt hoitamaan hänen asioitaan. Ja semmoisen kansan keskelle, joka ei aina ymmärrä ihan sun juttuja. Se ei ymmärrä aina ihan näitä Raamatun juttuja. Ne on vähän outoja. Mutta sinut on jätetty pitämään huolta hänen taloudestaan, hänelle uskollisena. Jeesus on lähtenyt aikanaan maan päältä pois, kaukaiseen maahan, niin kuin vertauksen isäntä. Ja hän palaa aikanaan sieltä takaisin. Tällä kertaa hän ei lähde sieltä palaa takaisin samanlaisena kuin hän tuli viimeksi, vaan hän palaa kuninkaana takaisin. Hän tulee nyt sellaisena takaisin, mitä aikalaiset ei uskonut, että hän koskaan palaisi kuninkaana, tai tämän ajan ihmiset ei usko, että hän palaa kuninkaana, mutta hän,
hän palaa kuninkaana, semmoisena kaverina, jolla on kaikki valta. Kaikki valta. Ja sinun tehtävä tällä ajassa on olla uskollinen hänelle. Sekä hoitaa niitä talentteja tai kultarahoja, mitä sun elämässä on Jumala antanut. Ja jos sinusta riippuu, niin palauta ne hyvässä kunnossa Jumalalle takaisin. Mä tiedän, että se ei mene aina niin kuin elokuvissa. Me eletään ihmisten maailmassa. Kukaan meistä ei pääse puhtailla papereilla tietyllä tavalla takaisin. Meidän puhtaus on kiinni Jeesuksen ristintyössä. Mutta jos pystyt, niin mahdollisimman hyvänä ja ehjänä palauta takaisin ne lahjat, mitä Jumala on sulle antanut. Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumin luvussa 13.33, puhuu valvomisesta. Sen tähden, hetkinen, nyt mulla on 33. No joo, nyt mulla on ihan väärä raamatun kohta, meni ihan nyt eri paikkaan. Mutta Jeesus puhuu toisessa kohdassa, että taivasta tai niinku, tai Jumalan valtakunta on juuri tämmöinen, että hän jättää palvelijoilleen vastuualueet, joita heidän tulee hoitaa. Harmi nyt, että en saanut sitä raamatun paikkaa. Se olisi aika paljon elävöittänyt näitä minun sanoja, että oltaisiin luettu se ihan niin kuin Jeesuksen sanomana. Mutta valvomista. Valvokaa. Ei vatvokaa niin kuin savolaiset, että vatvokaa vaellustanne. Ei pyöritä niin kuin niinkään siellä menneissä jutuissa. Ne on tapahtunut. Me ei voida niille mitään, vaan valvominen on jotain, mikä voi tapahtua tässä hetkessä ja tulevissa hetkissä. Eli pitää huolta niistä asioista, pitää huolta hengellisestä elämästä, käydä seurakunnassa, lukea raamattua, rukoilla ja valvoa vaellustaan. Ja sitähän nämä vertauksen kaksi palvelijaa toteutti. He valvoi, he oli siellä vähän vaikeidenkin päivien keskellä, niin he riippu kiinni, että kyllä mä oon isännän palvelija, että ei tunnu kivalle nyt, mutta mä oon isännän palvelija siitä huolimatta. Ja samaan meitä kutsutaan. Hänen palvelijoikseen palvelemaan toisiamme ja palvelemaan Jumalaa uskollisesti. Aamen. Tänään meillä on myös juhlapäivä, ehtoollinen, ja pyytäisinkin Markkua jatkamaan tästä eteenpäin.